Nei nonni, nei nüüd päivä tere su pennes. Tere taas, kuik pelin parissa. Joo, minne pelin maadessa, kuik perisi tää peli menee. Ja aloitetaan. Ja meitä alkaa täällä. Yritetään hyökätä. Sinne kuoli. Ai ai ai, tuntuu että täällä. Tää kuoli. Outs. Näin. Outs. Nolla kova puolustus. Kuoli. Nice. Ei tule tänne. Ai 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 ai. Toi veti lovi. Nice. Näin saatiin vaan lähettyä. Ai ai. Tuu tänne. Jai. Ai nene. Ai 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 ai. Itsin. Mäkriin. Joo, tuolla paljon. Jää, että piiloon. Jäi. No vitsi, kukaan ei kuollut. Jäi. Kuoli. Kuoli. Ai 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 ai. Huh.
Ay, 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 ay. Mä en malko kauti. Ei enää me kau. Älkää kuolko sinne. Jaa. Antakaa mun käyttää muu. Ai. No ei taas sit sinne. Ai. Vitsi Reinaldi vaan mokottuli. Mä en päässä nyt teitä mun uutti. Ai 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 ai. Kuole. Si vrekki pallo. No, kuoli. Vitsi, jos yksi kuoli. Kuole. Nice, he voittiin ne. 29 eliminaatioon, ei. Meni aika tiukoille. Se on gratis pelejä tekeminen. Aika hyvä. Nais, hyvin meni. Niin, meillä on muuten kiitos päiväiseen videoni. Ja näin taas seuraavassa videossa. Näin kiitos ja moi, näin taas. Moikka!